Tervetuloa tänne historiallista Tuben rapinaa kanavalle. Minun nimeni on Risto-Matti Matero ja tämänpäiväisellä videolla minä lähden selvittämään, että mistä oikein johtuu nyt käynnissä oleva demokratian kriisi. Mistä tässä kriisissä oikein on kyse? No tekoälyltä, jos asiaa kysytään, niin se tarjoaa tällaista palavaa parlamenttitaloa, mutta ehkä ihan näin pitkällä ei vielä demokratian kriisi onneksi ole, ainakaan täällä koto-Suomessa, mutta ihan kiistämättä jonkinnäköinen legitimiteettikriisi on käynnissä. No, jos journalisteilta kysytään, niin aika useinhan demokratian kriisiksi tarjotaan tätä herraa, kuten tässäkin artikkelissa. Eli demokratian kriisi on koittanut, kun tämmöiset Donald Trumpin kaltaiset autoritaariset johtajat ovat ruvenneet sitten kyseenalaistamaan ja jopa purkamaan oikeusvaltioperiaatetta ja näin edespäin. Oikeusvaltioperiaatehan sanoo, että johtajat eivät saa käyttää valtaa yhtään se enempää kuin mitä laki heille suo. Tällä tavalla turvataan kansalaisoikeudet, turvataan kansalaisten suoja mielivaltaa vastaan, varsinkin sellaisten yksilöiden osalta, jotka sattuvat olemaan esimerkiksi eri mieltä johtajan tai hallitsevan valtapuolueen kanssa ja näin edespäin. Trump ei missään nimessä ole siis ainoa johtaja, joka on demokraattisessa maassa tällä tavalla noussut valtaan. Voisin mainita vaikka jo 2010-luvun taitteessa reilusti ennen Trumpia Viktor Orban Unkarissa rupesi paikallista oikeusvaltiota purkamaan. Tai jos katsotaan poliittisen spektrin vasemmalta laidalta, niin Venezuelassa on vaikkapa Nicolás Maduro ja jo häntä ennen Hugo Chávez muuttaneet Venezuelan käytännössä vasemmistodiktatuuriksi. Eli kyllähän nämä autoritaariset johtajat nousevat ja en yhtään halua vähätellä sitä uhkaa demokratialle, mikä tästä syntyy. Se uhka on toki todellinen, mutta minun nähdäkseni tässä kuitenkin on kyse enemmän taudin oireesta kuin taudin varsinaisesta syystä. Nämä demokratian kriisin juuret on paljon syvemmällä kuin siinä, että jokunen autoritaarinen johtaja on noussut hiljattain valtaan. Tutkimusnäyttöä tästä löytyy, että ihmisten luottamus demokratiaan laajalti on lähtenyt heikentymään niin demokraattisiin instituutioihin kuin demokraattisiin arvoihinkin. Tässä nyt yksi esimerkki MTV-uutisoinnista. Eli se, että meillä nousee autoritaarisia liikkeitä, autoritaarisia johtajia, se on pelkästään se jäävuoren huippu tässä ilmiössä. Myös perinteisten puolueiden kannattajien keskuudessa luottamus demokratiaan on aikamoisessa syöksykierteessä tällä hetkellä ja ollut itse asiassa jo jonkun aikaa. Ja tämä kevät 2025, jolloin tätä videota kuvaan, niin tämä onkin aivan erinomainen ajankohta tästä aiheesta keskustella, nimittäin helmikuussa 2025 Southamptonin yliopisto julkaisi laajimman ja pitkäkestoisimman koskaan aiheesta tehdyn tutkimustuloksen. 1950-luvulta alkaen 2020-luvun taitteeseen saakka toteutettiin yli 3000 kyselytutkimusta eri aikoina, eri valtioissa, jossa on mitattu siis pitkäkestoisesti ihmisten luottamusta demokraattisiin instituutioihin, kuten parlamentteihin ja puolueisiin. Ja tutkimustulokset ovat aivan hälyttäviä. Luottamus demokratiaan, demokraattisiin instituutioihin laskee. Mä otan muutaman esimerkin tuosta tutkimuksesta esiin. Tässä on ensinnäkin Yhdysvallat, alla juoksee siis vuosiluvut, ja huomatkaa, että aikamoista vuoristorataahan tämä kehitys. Tässä kannattaa siis kiinnittää huomiota tähän oranssiin viivaan. Se kuvaa ihmisten luottamusta demokraattisiin instituutioihin, kuten parlamenttiin, valtapuolueisiin ja niin edelleen. Nämä katkoviivat kuvaa sitten enemmän luottamusta sellaisiin instituutioihin, joita ei valita demokraattisesti, kuten vaikkapa oikeuslaitokseen. Vaikka tämä vuoristorataa on, niin trendi on koko ajan alaspäin. Ja sitten eri valtioiden kohdalla koko ajan toistuva ilmiö on se, että tuossa suunnilleen 2007-2008, kun iski tämä kuuluisa finanssikriisi, siitä alkaa jyrkkä alamäki. Näin on myös USA:n kohdalla, näin on monen muun valtion kohdalla, Espanjassa samaan aikaan, Kreikassa samaan aikaan. Varsinkin siis sellaiset valtiot, jotka oikein kovasti kärsivät tuosta 08 alkaneesta kriisistä. Siellä on luottamus kärsinyt paitsi talouteen, niin myös poliittisiin toimijoihin ja demokraattiseen järjestelmään.
Poikkeuksiakin tässä tutkimuksessa vastaan tuli. Nostan yhden esimerkin: Sveitsi. Siellä luottamus demokratiaan on kaikista kriiseistä huolimatta ollut jopa kasvamaan päin. Sitten Suomi on erikoinen tapaus. Suomessakin luottamus demokraattisiin instituutioihin on laskenut hieman, mutta se pahin aallonpohja oli silti 90-luvun alussa, jolloin koettiin Suomen historian pahin lama. Eli tästä ehkä voi vetää sen johtopäätöksen, että taloudellisilla kriiseillä on joku yhteys demokratian rapautumiseen tai ihmisten luottamuksen rapautumiseen. Ja se yhteys löytyy paitsi siitä, että kun ihmisillä on taloudellisesti vaikeampaa, niin epäluottamus kasvaa, mutta myös siitä, että taloudelliset kriisit usein osoittavat todeksi sen, että tiukan paikan tullen sitten puolueilla, parlamenteilla tuppaa aika usein olemaan taipumusta mieluummin pelastaa veronmaksajien rahoilla niitä pankkeja, jotka kenties ovat ongelmia alun perin aiheuttaneetkin, kuten nyt vaikka 2008 finanssikriisissä pankit keinottelivat näillä asuntosijoituksilla, myivät niitä eteenpäin, myivät roskalainoja eteenpäin, tienasivat valtavia summia ja paisuttivat samalla asuntokuplaa, ja sitten kun se kupla puhkesi ja pankit jäivät miinuksen puolelle, niin kappas kummaa, kun valtiot riensivät apuun ja rupesivat syytämään veronmaksajien rahoja pankkiirien taskuihin. Samaan aikaan miljoonat ihmiset jää kodittomaksi, esimerkiksi USAssa vielä isompi määrä ihmisiä menettää työpaikkansa. Apu ei kohdistunut heille, vaan pankeille. Eli tämmöiset tapahtumasarjat usein lisää sitä epäluottamusta poliittista järjestelmää kohtaan myös sen vuoksi, että tämmöiset tapahtumasarjat osoittaa poliittisen järjestelmän valuviat. Ja vaikka tämä tutkimustulos on aika hälyttävä, niin se ei sinänsä ole yllättävä. Vastaavia tutkimustuloksia on tehty aiemminkin. Jo tätä tutkimusta ennen on esimerkiksi tiedetty, että kun 90-luvulla ihmisiltä kysyttiin, että luotatko demokratian kykyyn vastata tämän päivän ongelmiin ja haasteisiin, luotatko instituutioiden kykyyn vastata niihin, yli 70% ihmisistä vielä tuolloin länsimaissa sanoi kyllä. Kun taas 2020-luvulla määrä on tippunut alle 50%. Eli alle 50% ihmisistä luottaa demokraattisten instituutioiden kykyyn ratkoa ongelmia. Ja tässä puhutaan nyt paljon suuremmasta ongelmasta kuin pelkästään siitä, että autoritaariset johtajat nousee valtaan. Pikemminkin on niin, että sitten kun epäluottamus lisääntyy, niin sen seurauksena myös niitä autoritaarisia johtajia alkaa sitten putkahdella ja heidän kannatuksensa alkaa lisääntyä. Mistä tämä demokratian luottamuskato sitten oikein tarkkaan ottaen johtuu? Taustalla on parikin vaikuttavaa tekijää, nostan muutaman tässä esiin. Ensinnäkin talouden koko ajan nopeutuva globalisaatio. Talouden globalisaatiolla on ollut viime vuosikymmeninä hyvin merkittävä seuraus demokratian kannalta, nimittäin kun pääoman liike on vapautettu, toisin sanoen rahavirrat, sijoitukset voivat liikkua maasta toiseen ilman esteitä, niin tässä on ollut sellainen seuraus jo 80-luvulta alkaen, että kansallisvaltiot tasaisesti enemmän ja enemmän joutuvat kilpailemaan keskenään siitä, että minne ne sijoitukset sitten oikein kulkeutuvat. Toisin sanoen kansallisvaltiot ovat koko ajan enemmän ja enemmän riippuvaisia sijoittajien hyvän tahtoisuudesta. He joutuvat edustamaan kansainvälisen finanssieliitin intressejä poliittisessa päätöksenteossaan sen sijaan, että he edustaisivat niitä ihmisiä, jotka ovat heidät sinne valinneet poliittisiin virkoihin edustamaan heitä. Tällä on dramaattisia seurauksia demokratian toimivuuden kannalta. Se ilmeisin seuraus on se, että ihmiset menettävät koko ajan enemmän ja enemmän luottamustaan demokraattiseen järjestelmään, kun kokevat, että eivät tule kuulluksi poliittisessa päätöksenteossa. Niin kuin toki eivät tulekaan. Mutta tällä on muitakin seurauksia. Yksi seuraus on se, että poliittinen päätöksenteko koko ajan liukuu demokratiasta kohti teknokratiaa, eli puhutaan teknokraattisesta päätöksenteosta, missä etukäteen on säädetty ne rajat, joiden sisällä päätökset tehdään. Ihmisten vaikutusmahdollisuudet
ylipäätään siihen, että millaisia päätöksiä ollaan tekemässä, ne kapenee tasaisesti koko ajan. Varsinkin semmoisissa kysymyksissä, millä on talouspoliittisia ulottuvuuksia. Koko ajan enemmän ja enemmän eletään maailmassa, missä jo etukäteen on ikään kuin tiedossa asiantuntija- ja virkamiesvallan määrittämät oikeat päätökset. Demokratia on pahimmillaan jopa este näiden niin sanottujen oikeiden päätösten tekemiseksi, ja päätöksentekoa ei enää edes ymmärretä sen perinteisen demokratian ideaalin kautta, missä eri kansanryhmät ajavat omia intressejään yhteisellä päätöksenteon areenalla, missä sitten kaikki osapuolet saavat tulla kuulluksi, heidän intressinsä saavat tulla kuulluksi, ja sitä kautta syntyy sitten kompromisseja, joiden kautta yhteiskunta pyörii mahdollisimman kaikkia osapuolia kunnioittavalla tavalla. Sen sijaan tämmöiset demokratian arvot unohtuu, ja teknokraattinen päätöksenteko saa koko ajan enemmän ja enemmän kannatusta myös niiden piirien keskuudessa, jotka eivät välttämättä ole innostuneet esimerkiksi mistään autoritaarisista tai minkään poliittisen äärilaidan liikehdinnästä. Eli toisin sanoen demokraattiset arvot murenevat ihan silmiemme edessä. Turun yliopistossa tehdyn tutkimuksen mukaan Suomessa nuoret aikuiset, puhutaan 80-90-luvulla, 2000-luvun alussa syntyneistä, heistä jopa 60% on sitä mieltä, että poliittista päätöksentekovaltaa tulisi siirtää demokraattisilta elimiltä enemmän virkamiesten, asiantuntijoiden hallintaan. Ja moni ei varmaankaan ajattele olevansa jotenkin epädemokraattinen, kun miettii tällä tavalla. Mutta yhteiskunnallista päätöksentekoa ei vain enää ymmärretä sitä kautta, että ihmisten kuuluu saada osallistua itseään koskevaan päätöksentekoon. Olisi kuitenkin hyvä muistaa se, että asiantuntijat ja virkamiehistö pääsääntöisesti katsoo päätöksentekoa juuri tästä edellä mainitusta talouden globalisaation synnyttämästä järkiperäisestä näkökulmasta, missä sitten tavallisen suomalaisen intressit esimerkiksi eivät välttämättä aina tule kuulluksi. Vaikka siis kuinka alemman keskiluokan tulotaso esimerkiksi laskisi tai yhteiskunnan köyhimmät koko ajan kärsivät enemmän ja enemmän, niin silti puhutaan ikään kuin koko Suomen edusta. Ikään kuin tämmöinen teknokraattinen ajattelutapa ajaisi mukamas koko Suomen etua, huolimatta siitä, että osa kansasta jää ikään kuin pois suljetuksi kokonaan sekä itseään koskevasta päätöksenteosta että myös niistä hyödyistä, mitä tämän päätöksenteon kuuluisi synnyttää. Puhutaan TINA-ajattelusta. Tulee englanninkielisistä sanoista there is no alternative, eli vaihtoehdotonta ajattelua. On aina se oikea ja väärä ratkaisu. Ja pelko siitä, että jos tehdään se väärä ratkaisu, niin markkinat tulevat ja rankaisevat. Pelko on niin suuri, että nämä väärät vaihtoehdot käytännössä kokonaan poistuvat päätöksenteosta. Talouden globalisaatiolla on ollut myös suuria vaikutuksia keskiluokan aseman heikentymiseen. Eli näillä kehityskaarilla, mitkä äsken mainitsin, niillä on myös taloudellisia seurauksia ihmisille. Keskiluokka on ruvennut näivettymään niin määrällisesti kuin laadullisestikin. Määrällisesti tarkoitan siis sitä, että keskiluokka supistuu, keskiluokka vuotaa molemmista päistä. Niin köyhien kuin rikkaiden määrä kasvaa ja siinä keskellä olevien määrä supistuu. Tämä tilasto nyt koskee Yhdysvaltoja. Lisäksi tämä keskiluokan näivettyminen on myös laadullista, eli toisin sanoen keskiluokan ostovoima, varsinkin alemman keskiluokan ostovoima, heikentyy tasaisesti. On heikentynyt jo vuosikymmeniä. Tässä on kuuluisa niin sanottu elefanttikäyrä, Branko Milanovicin 2010-luvulla jo esittämä käyrä, missä näkyy koko maailman tuloluokkien tulotason kehitys, reaalitulotason kehitys ostovoima huomioituna vuodesta 1988 vuoteen 2008. Ja siellä nähdään, että tämä elefantin niin sanottu selkä, eli nämä globaalin keskiluokan tulot, ne ovat kasvaneet valtavasti osittain juuri sen takia, että työpaikkoja on paljon siirtynyt Kiinaan. Siinä näkyy Kiinan keskiluokan, Aasian keskiluokan ostovoiman kasvu muun muassa. Samaten me nähdään täällä, että globaali eliitti, rikkaimmat, myös länsimainen
parempi keskiluokka sekä yläluokka, heillä menee hyvin. Heidän tulotasonsa on kasvanut tasaisesti. Mutta sitten täällä tämä notko, länsimainen alempi keskiluokka, esimerkiksi vailla korkeakoulutusta olevat työväenluokkaiset ihmiset, jotka tekee semmoisia perinteisiä duunaritöitä, heidän ostovoimansa heikentyy, varsinkin sellaisten, jotka asuvat suurten asutuskeskusten, suurten metropolien ulkopuolella, pienissä kaupungeissa, maakunnissa, haja-asutusalueilla. Sellaisten ihmisten ostovoima heikentyy tasaisesti ja lisäksi kun työpaikat vapaan pääoman liikkeen maailmassa tuppaavat siirtymään halpatyötuotannon maihin, niin myös olot muuttuvat epävarmoiksi. Töiden jatkuminen on koko ajan epävarmalla pohjalla. Se on tarkoittanut jo 1988-2008 aikavälillä sitä, että länsimainen alempi keskiluokka on ruvennut näivettymään, heidän ostovoimansa on ruvennut näivettymään. Ja nyt huomatkaa tämä aikaskaala. Puhutaan siis ajasta ennen vuoden 2008 finanssikriisiä. Tuon 2008 finanssikriisin jälkeen siis ihmisten luottamus demokratiaan länsimaissa on suistunut jyrkkään luisuun alaspäin. Ja vuoden 2008 jälkeen on ruvenneet myös pääsääntöisesti nämä autoritaariset liikkeet ja johtajat lisäämään kannatustaan. Mutta jo 20 vuotta sitä ennen on jatkunut tasaisesti tämä talouden globalisaation aiheuttama keskiluokan näivettymiskehitys. Eli se on ollut tämmöinen pitkän aikavälin kehitys on ollut siellä taustalla, mikä on vaikuttanut siihen, että sitten 2008, kun ollaan koettu jo valmiiksi sellaista osattomuutta, tulotason heikkenemistä, niin sitten kun vielä systeemi romahtaa ja valtiot keskittyvät lähinnä pelastamaan pankkeja, niin siinä vaiheessa luottamus alkaa lopullisesti rappeutua tähän järjestelmään, missä eletään. Toiset ovat puhtaasti käyttäneet tätä elefanttikaaviota selityksenä ihmisten luottamuksen laskulle. Kun tulotaso laskee, niin kasvaa myös epäluottamus järjestelmää kohtaan. Minun mielestäni tämä selitys ei vielä ole aivan riittävä, vaan kyse on tulotason laskun lisäksi myös poliittisesta osattomuudesta. Tästä aiheesta on puhunut paljon varsinkin politiikan tutkija Michael Sandel, joka oivallisessa kirjassaan Democracy's Discontent tuo esiin sen, että tämä ryhmä ihmisiä, joiden ostovoima on heikentynyt, ne ovat se sama ryhmä, jotka kokevat myös kaikkein eniten sitä poliittista osattomuutta. Eli sitä tunnetta, että he eivät tule kuulluksi myöskään päätöksenteon areenoilla. Kyse on siis poliittisesta osattomuudesta myös. Tunteesta siitä, että joku on vienyt sen voiman ja ne vaikutusmahdollisuudet, mitkä työväenluokalla vielä ennen 80-90-lukuja länsimaissa oli. Talouden globalisaatio ei ole kuitenkaan ainoa syy tälle demokratian kriisille. Polarisoituminen, keskustelukulttuurin jatkuvaa tasaisesti lisääntyvä polarisoituminen sekä niin sanotut kulttuurisodat ovat myöskin hyvin voimakkaasti vaikuttaneet siihen, että luottamus demokratiaan on rapautunut. Mitä siis tällä polarisoitumisella ja kulttuurisodilla tarkoitetaan? Asian on mielestäni hyvin tiivistänyt suomalainen polarisoitumista tutkinut ja siitä kirjankin kirjoittanut Arttu Saarinen, joka on nostanut sellaisen esimerkin, että jos kahvipöytäkeskustelussa vaikka ruvetaan puhumaan bensiinin hinnasta, niin usein ei kestä kovinkaan pitkään, kun eri mieltä asiasta olevat eivät enää väittelekään siitä itse asiasta, vaan siinä kahvipöydässä alkaa lennellä sellaisia syytöksiä, että jahas, sinä olet tuollainen luontoa tuhoava radikaali oikeistolainen, tai sinä olet tuollainen elämästä vieraantunut vihervassari. Polarisoitunut keskusteluilmapiiri aiheuttaa sen, että ruvetaankin puhumaan identiteeteistä. Puhutaan siis identiteettipolitiikasta. Identiteettipolitiikka tarkoittaa sitä, että ihmiset sitten jaotellaan omaan sisäryhmään kuuluviksi, jotka sitten ovat meikäläisiä, oikealla puolella olevia,
tai sitten vihollisryhmään kuuluviksi. Oltiinpa oikeistossa tai vasemmistossa, niin näin tyypillisesti nykyisin toimitaan. Ja tämä aiheuttaa hirvittävän suuria ongelmia demokratian toimivuudelle. Demokratia, niin kuin sanottu, on ennen kaikkea eri intressien yhteensovittamisen kenttä, missä jokainen ihminen ja jokainen ihmisryhmä saa tulla kuulluksi omine intresseineen heitä koskevissa päätöksenteko-tilanteissa. Siihen ei mahdu ollenkaan siihen yhtälöön sellainen, että on oikeassa olevat ja väärässä olevat, jotka sitten on vihollisia, joita ei kuunnella, vaan jotka pitäisi jotenkin karkottaa keskustelun piiristä. Polarisoituminen ei ole Suomessa läheskään niin pitkällä kuin mitä se on esimerkiksi Yhdysvalloissa tai monessa Keski-Euroopan maassa. Mutta kyllä se täälläkin näkyy ja valitettavasti koko ajan lisääntyvissä määrin. Mistä tämmöinen polarisoituminen sitten oikein johtuu? Tutkimus on löytänyt 3 eri syytä ainakin tälle polarisoitumiselle. Ensimmäinen on se, mistä varmaan eniten myös puhutaan, eli sosiaalisen median myötä ihmiset kuplaantuvat aikaisempaa enemmän, minkä seurauksena syntyy tällainen itseään vahvistava harhakuva siitä, että se oma näkökulma edustaa objektiivista todellisuutta, kun taas vastapuolen näkökulma edustaa jotain poliittista agendaa. Toinen polarisoitumista aiheuttava tekijä on tuloerojen lisääntyminen, mikä kans kuuluu tähän taloudellisen globalisaatioaikaan. Itse asiassa monet vasta 90-luvulta alkaen demokratisoituneet valtiot, kuten Itä-Euroopan maat, ovat kokeneet demokratian samanaikaisesti lisääntyvien tuloerojen aikakauden kanssa, mikä on ehkä yksi syy, miksi tämmöisissä uudemmissa demokratioissa ei oikein ole se luottamus demokratiaan juurtunut. Vanhemmissa demokratioissa sen sijaan on nähty tämä demokratian mukanaan tuoma taloudellinen hyöty myös alemmille yhteiskuntaluokille. Sen takia kenties Suomenkin kaltaisessa maassa polarisoitumiskehitys on nokareen verran hitaampaa, mutta taloudellisten tuloerojen kasvu on todettu olevan korrelaatiosuhteessa lisääntyvän ääriajattelun kanssa. Niin äärioikeistolainen kuin äärivasemmistolainenkin ajattelu lisääntyy, kun tuloerot kasvavat. Kolmas polarisoitumista aiheuttava tekijä on sellainen, että siitä puhutaankin ehkä vähän vähemmän julkisessa keskustelussa. Ihan perinteisellä valtavirtamedialla on suuri vaikutus siihen, että polarisoitumiskehitys on nopeutunut. Media vaikuttaa julkiseen keskusteluun monellakin tavalla. Ensinnäkin media elää huomiotaloudessa, mikä tarkoittaa sitä, että polarisoidut tunteisiin vetoavat näkökulmat keräävät enemmän esimerkiksi niitä kuuluisia klikkauksia kuin sitten vähän maltillisemmat neutraali objektiivisuuteen pyrkivät näkökulmat. Aikaisempina vuosikymmeninä median ideaali oli toimia suhteellisen objektiivisesti ja ainakin pyrkiä semmoiseen neutraaliin tiedonvälitykseen, eri näkökulmien erittelyyn ja esittelyyn, niin 2000-luvulla tasaisesti lisääntyvissä määrin media on kokenut tehtäväkseen myös muodostaa tunteisiin vetoavia tarinoita, no ne tietenkin myös myyvät uutisia paremmin, tulee niitä klikkauksia enemmän, mutta lisäksi media on halunnut toimia myös tällaisena ratkaisujen tarjoajana, mikä väistämättä sitten johtaa siihen, että media alkaa politisoitua. Usein siis media tarjoaa sellaisia ratkaisuja, mitkä sitten edustaa tätä niin sanottua tina-ajattelua, mikä saa median toimijat vaikuttamaan poliittisilta aktivisteilta, mitä he ehkä välttämättä eivät ainakaan tietoisesti pyri olemaan, ainakaan Suomessa. Itse toivoisin, että valtavirtamedian edustajat nokareen verran enemmän kantaisivat vastuuta siitä, että mikä vaikutus medialla tähän keskustelukulttuurin polarisoitumiseen on. Media ei välttämättä suoraan sitä polarisaatiota synnytä, mutta media kyllä omalla toiminnallaan voimistaa jo olemassa olevaa, käynnissä olevaa polarisaatiokehitystä. Ymmärrän, että julkisessa keskustelussa journalistit eivät halua nostaa tätä teemaa hirveästi esiin. Kukapa haluaisi itseään arvostella julkisessa keskustelussa. Mutta kyllä pieni itsereflektion paikka minun mielestäni medialla olisi. Tässä muutamia keskeisiä syitä sille, että minkä takia tämmöinen demokratian kriisi on koko ajan edennyt huonompaan ja huonompaan suuntaan ja ihmisten luottamus liberaaliin länsimaiseen demokratiaan, demokratia-arvoihin, demokratian instituutioihin on tasaisesti heikentynyt. Minä näen näissä kehityskaarissa 2 semmoista uhkakuvaa. Ensimmäinen tulevaisuuden uhkakuva on se, että demokraattisesti valitut hallitukset ovat koko ajan
enemmän ja enemmän riippuvaisia suursijoittajien, finanssieliitin, finanssilaitosten hyväntahtoisuudesta, mikä lisääntyvästi pahentaa tätä demokratiavajetta päätöksenteossa ja lisää tätä teknokraattista hallintaa, mikä lopulta johtaa siihen tilanteeseen, että todellinen valta valuu niin sanotusti alhaalta ylöspäin, eli siirtyy sieltä kansan keskuudesta enemmänkin tällaisen kasvottoman, piilossa pysyvän, harmaan finanssieliitin, tämmöisen pukueliitin haltuun, jotka sitten pystyvät omaa agendaansa ajamaan tehokkaasti kansallisvaltioiden hallitusten suostumuksella. Demokratia kenties säilyy tällöin nimellisesti, mutta demokraattisesti valitut hallitukset käytännössä toimivat ikään kuin kumileimasimina päätöksille, jotka on tehty jossain ihan muualla jo valmiiksi. Voisi sanoa, että demokratia muuttuu ikään kuin tämmöiseksi tavarataloksi, missä on hyllyillä jonkun verran vaihtoehtoja, mutta ihmisillä itsellään ei ole minkäänlaista mahdollisuutta vaikuttaa siihen, että mitä ne vaihtoehdot, mitkä tarjolle asetetaan, oikeasti ovat. Tällaisesta kehityksestä käytetään nimitystä häivedemokratia. Voidaan puhua kenties jopa lumedemokratiasta. Eli tilanteesta, missä todellista demokratiaa ei enää ole, vaikka näennäisesti demokraattiset instituutiot pystyssä pysyisivätkin. Toinen tulevaisuuden uhkakuva on sitten sellainen, että jos ihmiset kokevat lisääntyvää osattomuutta, lisääntyviä taloudellisia ongelmia ja muuttuvat koko ajan lisääntyvästi turhautuneeksi, pettyneeksi meidän nykyisen demokraattisen järjestelmän toimivuuteen tai pikemminkin sen toimimattomuuteen, niin tällöin on olemassa riski, mikä ehkä joissakin maissa alkaa jo näkyä, että ihmiset alkavat luopua demokraattisista arvoista kokonaan, vetäytyvät pois demokraattisten instituutioiden piiristä ja sen sijaan alkavat kannattaa ääriliikkeitä, jolloin on olemassa lisääntyvästi sen uhan mahdollisuus, että totalitaristiset hallinnot ottavatkin vallan, palaavat takaisin Eurooppaan tai palaavat takaisin länsimaihin. En kuitenkaan halua tällä videolla maalata pelkästään piruja seinille, vaan minun sanomani on se, että tämmöiset skenaariot ei missään nimessä ole väistämättömiä eivätkä välttämättömiä. On paljonkin, mitä me voidaan tehdä, jotta demokratia saataisiin vietyä kohti uutta kulta-aikaansa. Mutta tietenkin muutama kysymys on kysyttävä, jotta siihen päästään, jotta suunta voisi kääntyä taas kohti positiivisempaa kehitystä. Ensimmäinen kysymys, joka täytyisi kai osoittaa päättäjille, kuinka saada globaali taloudellinen valta takaisin demokraattiseen hallintaan, niin että ihmiset kokevat tulevansa edustetuksi demokraattisessa päätöksenteossa, kokevat, että oma ääni tulee kuulluksi. Kuinka päästä tilanteeseen, missä se demokratia ymmärretään arvoksi itsessään. Globalisaatiota tuskin voi täysin pysäyttää ihan jo teknologisen kehityksen vuoksi. Internet jo yksinään aiheuttaa sen, että maailmahan on globaali. Ja siitä ei pääse yli eikä ympäri. Mutta globalisaationkin voisi toteuttaa monella eri tavalla. Eli meidän olisi aika päästä eroon tästä tina-ajattelusta, ei ole vaihtoehtoja ajattelusta, missä ainoa tapa toteuttaa globalisaatiota on kyseenalaistamaton pääoman liikkeen vapauttaminen niin, että kansallisvaltiot jää riippuvaisiksi suursijoittajien tai finanssilaitosten intressien ylläpitämisestä. Toinen kysymys, kuinka saada julkisen keskustelun jatkuvasti lisääntyvä polarisaatio, eli niin sanotut kulttuurisodat rauhoittumaan. Polarisaatiokierteessä yleensä voittaa ne osapuolet, jotka pitävät kaikkein eniten ääntä, jotka ovat kaikkein vihaisimpia. Ja ne tahot useinkaan eivät ole niitä tahoja, joilla on välttämättä parhaat näkemykset, parhaat mielipiteet. Tähän kysymys, että miten muodostaa perusteltua asiakeskustelua yhteiskunnan suunnasta ilman, että se menee pelkästään sen vastapuolen vastustamiseksi, niin kuin helposti identiteettipolitiikan kanssa käy. USAssa on tarjolla minusta hieno varoittava esimerkki siitä, kun demokraattipuolue lähti edellisiin presidentinvaaleihin käytännössä sellaisella ohjelmalla, että pysäytetään Donald Trumpin nousu. No sehän ei ole mikään ohjelma. Siinähän ei millään tavalla vastata niihin taloudellisen globalisaation aiheuttamiin ongelmiin, jotka lisäsivät Trumpin kannatusta melkoisesti. Myös medialla on tässä iso rooli. Eli jälleen penään sitä, että myös valtavirta median toivoisin ottavan nykyistä enemmän vastuuta.
Ja kolmas kysymys, miten saataisiin palautettua demokraattiset arvot? Jälleen kerran se koskee paitsi päättäjiä, mediaa, myös ihan jokaista kansalaista. Miten me muistettaisiin se, että se demokratian ydin, joka on mahdollistanut tämän demokratian 200 vuotta kestäneen voittokulun ja kaiken se hyvän, mitä se on tuonut mukanaan, niin ihmisten lisääntyvää osallistumista itseään koskevaan päätöksentekoon kuin myös taloudellista hyötyä. Miten me muistettaisiin se, että tämä kaikki on saatu aikaan siitä lähtökohdasta, että ihmisillä on perustavanlaatuinen oikeus tulla kuulluksi itseään koskevassa päätöksenteossa. Että meillä kaikilla on siihen oikeus. Ettei politiikka ole vain teknokraattista oikean ja väärän valinnan tekemistä, missä demokratia toimii lähinnä tämmöisenä ylimääräisenä hidasteena tai haittatekijänä. Jos me siihen mennään, niin meidän kaikkien oikeusturva meitä koskevissa päätöksissä on pian menetetty. Minä kannustaisin demokraattisten arvojen kunnian palautukseen. Ihminen on kansalainen, ei alamainen. Siinäpä mietittävää itse kullekin. Minä kiitän teitä mielenkiinnosta ja toivotan oikein hyvää päivän jatkoa. Näkemiin.